No problem. Hävitetään toi höpötys. Rakkaat taurukset, meillä on tunkelijoita. Tuhotkaa heidät ohimennen. Minä brunssailen hetken tovin. Kattokaa veikot, rottaremmi! Annetaan niille ulvomisen aihetta! Sori, unohdin mainita yhden jutun. Matala silta. Come on, prätkä! Näytetään tolle rotareppulle vähän mallia! Siisti veto! Kasipallorotta sivupottaan! Alright, rokataan ja rymytään! Uhuhu. Hei, eikö se oo ikävä kyyditä voittajaa? Uhahaha. Pärjää omilla satulapummi. Nouskaa senkin solusalaatit! Tuhotkaa heidät! Turmelkaa heidät! Hävittäkää heidät! Oi, ei niin saa tehdä kaverille. Ellei halua muuttua uhanalaisesta. Hävitetty! Rottuspoistumus! Tulkaa takaisin senkin petolliset piipittäjät! Hei, haluut sä tulta? Älkää vain maatko siinä alhaiset alaiset, napatkaa nuo jyrsijät! Mut sä annat meille kenkää, et sä muista. No, teidät on kiinnitetty. Sopii pomo, mut ekäks pitää puhua korotuksista, eläke-eduista ja pikkukuluista ja kaikesta. Mitä jos vielä reijitettäis reijitettyä? Konehiirtä ampuneet! Ja ne, kello on vielä hampaita, jäljellä haluis hammashoitoa ja oi! Lähdössä sinne mennä pitälysti. Juhu! Kaikkien aikojen sisääntulo! Ja nyt ulosmeno. Eikö hanat auki? Ja sit mä kuulin, että suvasettiin lämpäri. Onnistuisiko teiltä pizzan kotiinkuljetus?